Tämä on sitten, kun tosiaan otin YouTube-video. Et myös on hänellä. En puhuta aiheesta nyt Aatamis Areena, kyllä. Onpa, mikä ei ole Aatamis Areena, ottakaa se kerrotaan ihan justiin. Kerrotaan ihan justiin. Kyllä, mä kerron teille aivan juuri. Tämän tilanteen, mikä on Aatamis Areena. Ja tämä juttuhan alkoi siis siitä, kun oliko viime viikolla vai toisessa viikolla. Hartsan Areena lähti tää Hartsan teksti verskoprenne, niin kun poistettiin se teksti ja poistettiin verkoprenne, kun se venäläisen rahoittajan hanke, niin lähti kaikki venäläisen teksti verks. Poistettiin, että lähti jonkun verran paitoa katosta pois. Sitten aamun viikolla on miettinyt, että hetkinen. En katso kivaa, että oma Areena. Sitten niillä tuli WhatsAppia huomioon viesteistä. Ja viime viikon aamuna jossain päin Suomen Areena-alajaiset, kyllä, kuulitään oikein. Ostaakin sitä faktot on netissä, mutta mennään tähän kautta vielä eteenpäin. Kun näitä on mikä fakta aina, koska onhan faktoja mukavia, mutta on faktoja mukavia, mutta siellä on ilmeisesti mikrokkaa tarjolla 300 ekalle ja siellä on myös liittää tämmöistä tällaista. Nimen striimin tynkää ilmeisesti on ollut ja siellä on sitten myös kunnanjohtajan paikalla peli. Se KK 35 vai 85 se joukko on nimi. Pelaa sitä kajastusta vastaan ja ottaa mun tuosta ennen tiedä. Käy katsoa faktan tähän pöytään. Ja vaikka on kirves kyllä. Siellä sitä työssä saa käymään. Vaan otanko teidät mukaan sen mun ihmettelemään kirveleen. Se on joku pikku paikku, kun on ihan Kuopio ilmeisesti. Ilmeisesti Oulussakaan ajaa sen pitkä matka. Mutta mä katson vielä silloin sosiaan sanotaan, että sitten mennään asioissa eteenpäin. Jep, ja siellä oli myöskin mikrosoppaa tarjolla 300 ensimmäisenä. Harri oli tuntia ennen ottamaan aamukua aivan täynnä. En ole kai tehnyt sosiaaneja totta kai. Meikään ei siis en pääse paikataan valitettavasti, mutta vaikka mä mennyt, olisi ollut Jumala, mutta kun olin täällä, niin tämä matka oli katsotaan pitkä lähteä yhdessä. En hankaa vaan sen takia. Ihmettä, että on mukava nähdä. No, ehkä hän on tuolla. Mä pysyn kenkkäilemään. Mitähän kaikkea hupsun saada keksi. Ja. Mutta semmoista. Tästä on loppu, mä ei aina kohdilla ja huussi. Meitä on aina katsoa, eikä minkä. Sain sillä jäin uutta kautta, kello kanssa aika hyvä. Penskana tykkäsin katsoa pienemmässä paljon, mutta nyt on ehkä vähän jäänyt se homma, mutta mitä on se kommentti, onko se hyvä nyt se uusi tämmönen mikä tämän on, aivan. Uusi kautta on hyvä. Mun pitää katsoa sitä näin, jota mun laittanut. Että semmoista. Ei mulla muuta. Katsotaan mitä muuta tätä videoa kerran keksit. Että olisit mieleen, pistäkää sinne alas kommentteja. Jos me ei saa tiiossa minun yksin, niin me ei katso seuraa ottaa, kun yritetäänkö osua paikalle. Vähän katsotaan yhtään katsotaan ottaa. Ihan vaan kysyn teille. Tässä kun muuten käydä katsotaan se hanke, että missä kunnossa se on. Mulla on muuna. Jees, kommentoitte, että tykkää. Katsotaan, että on muuta kivaa ajattelua, missä olisi puhua. Ei aika kukkaa, että venäjät vittyy puhua. Valitettavasti tänään.
Jees, ja sit mennään näitä katsomaan, että Juvanlehdessä sanotaan. Mitkä pitää sen aikaa? Mitä Juvanlehdessä sanotaan? Ja pakatkaa freesrappua, mä en mä saa kaitaa ja huoto juttuja uudestaan. Ja ehkä Juvanlehdessä tehtiin viime sunnuntaina havaintoja sudesta. Ja siellä on siis tämmönen suden tassuja kehattu jossain vai Juvaa ja myöskin ahmojen havaintoja, jotka ei tehnyt paljon tuhoa eri kuntien alueella vielä aikaa liikuskeen. Tänä keväällä vielä liikkujen kannattaa varautua. Jos vielä liikutte Juvassa, niin varautukaa se, että joku saattaa mourama sen viereen, että se on mitään ilmeet, joka kertoo, että täällä se reviiri pois. Heitä tähän kiimaan. Kiimaa kannakaan alkaa eivätkään, on kohta ilmeisesti kiinni. Ja et semmoista. Itse olet tänne henkilökohtaisesti tykkään siihen. Se vähän myöhemmin keväällä alkaa tämä. On sen teerien. Se oli näin, et. Kyllä. Jeps, tällä hetkellä kiimaa. Ei. On vettä, tulee raanosta, mutta siellä on vielä rahoittu. Matsin ei veden kuin spiikki, joka on sen jälkeen. Putkirikkoa epäinäisesti tutkitaan jopa, mikä voisi olla putkikon syy. Mistä putkikon skennässä löytyä. Siellä on kuukaudella aikaa siellä kirkon tausta. Joka on hyvä, niin se on. Vähän vettä emme tiedä, kun kaikki sangeja, niin putki rikkoi sitten tienkaan, niin semmoista. Sitten alkaa siellä luonnossa, mennään tuonne pikkuintojen maailmaan, kevässä muutamia alkoi saapua, ja hyvissä ajoin sinne tuon tiiroja, joutsen ja sunkavalle. Puumalaan Mikkeliin, mutta Juvalla ei ole yhtä havaintoa tiirapalvelusta. Kannapa löysin, kun on mun koneetta tässä mun elittikannan hauska pikku jutun näin tuohon lintuasian liittyen. Ja mä oon sen saanut tehdä laittaa metsuosta videon pikkuhiljaa purkkiin. Kyllä tässä nyt on ihan informatiivinen video teet. Mä olen englannin toista mieltä englannin, mä olen joka neljätty teille. Se ei ole yhtään mitään aikaa, mutta kestoi. Jes, hei. Tämmönen video. Tervetuloa kintakuutissa, josta moi moi. Oikein hyvää huomenta, Seppo. Hei! Ornitologi, joo. Ornitologi, liittyteiden asiantuntija. Lähti soittaa sitten Sepolle ja Seppo osasi pikkusen hahmotella. Mehän ei itsekään totta kai tiedetty, että minkälainen puhelu tästä tulee. No ei todellakaan, kyllä se pahoitellaan, että äänet on vähän heikot, mutta nyt tässä mennään monen monta vuotta taaksepäin. Melkein 10 vuotta. Kaivetaan vanhalta koneelta esiin. Ja tällä hetkellä meillä on linjoilla lintutieteiden professori Seppo Orninen Kuikka. Oikein hyvää huomenta, Seppo. Hei! Ei kai häiritä kiireistä aamua. Oli pakko lähteä ihan näin soittelemaan, koska muuttolinnut ovat erittäin paljon myöhässä ja tällä hetkellä kaikki kyselee, että missä on muuttolinnut. Seppo Orninen Kuikka, osaatteko kertoa, missä muuttolinnut tällä hetkellä oikein ovat? Ovatko muuttolinnut kuitenkin tulossa jossain vaiheessa? Jossain vaiheessa. Kiitoksia oikein paljon, Seppo Orninen Kuikka. Niin, se onkin ei se auennut, niin tämä oli siis vähän harmisen päätkä jostain vuosien takaa. Tästä voitiin puhua linnusta, mä tekee kaivaa teitä päätkä. Kyllä. Kiitos, koska video kommentoi tilaa, tykkää. Tämä on vähän eräinen video tärkeää, että mä tulin kiittää kuittaa seurasta. Hei hei! We'll be right back.
Tänä. YouTube. Kannata. Eli. Isä. Hädä äidä. Kanava. Tee.